Nyt ollaan tuurissa. Mitä ostaisin? Pakko ostaa jotain. Ollaan matkalla Seinäjoelle. Tää on yhä välietappi. Välilihalla. Mitä ei jaksa kantaa? Mä ostaa ruutupaita. Hei, ruutupaita pitää ostaa. Sen mä ostaa. Nipsu. Ruutupaita. Kalsari. Tää on kallis. Tää on niin kallis, että tässä ei ois hintaa. Mennään katto paikalle tässä. Kato. Kolme pari. Ostaaks kaikille tällaista? Kintoot. Anteeksi, missä on vessa? Mene tonne keittiön läpi suoraan tonne. Niin siellä... No helvetin. Mä jään tähän näin. Siellä on private vessa. Soita se. Kiertuepaita. Oletteko te nähnyt näitä? Nää on ihan uusia. Shortsit jalkaan. Paivan shortsit. Nää piti saada. Pöksyt. Keikkapöksyt. Näissä on vähän kuolaa. Nyt aloitti bändi. Edellinen bändi. Vaihdetaan pöksyt. Nyt tulee just sopivasti miehiä taloon. Keikkavaatteet. Sitko mennään. Glamouria. Onko täällä sähköä? Täällä näkee glamouria. Sähköä? En mä löytänyt. Palataan puhelin tuolla keittiössä. Se on jännä. Kato! Uudet sukat! American socks. Meillä on sukkasponssi. Aivan. Kukkasponssi. Joo. Semmonenkin pitäis olla. Kato, ei mulla ole hampaita, en mä saa tätä irti. Terve saatana! Juippisi. Tässä on uudet sukat. Ei ole linkki. On. Sun kannattaa ottaa tosta sen vähän tiukempi. En liketä, jos et vedä hyvin. Mä laitan tän paina. Se DIY. Mikä se on? Laita sen, minkä te äsken DIY. Pois. Mitä? Crossbox. Niin, mä ajattelin, että mä vaihdan, mutta en mä vaihtanut. Hyvä. Tukkanuotta lähtee kotiin. Ei oo väliä minne mennään.
Pitää saada jotain voimaa. Kiitos. Respektor täällä. Kuittaa. Huomataan häneen. Katsotaan mikä täällä on meininki. Hyvä. Me ollaan Seinäjoella. Pöydän reuna, jees. Täällä on vesi kiehunut jo valmiiksi. Bagi kuppiin. Rupee heittää itteensä. Lämpöä alle. Keppi huuleen. Roskat roskikseen. Mutta vähän kiire jo. Vieraat tulee ihan just. Onks tää tee ja kahvin sekoitus? Oh. Hyvä. Kahteen. Ollaan Seinäjoella. Mennään Ouluun. Mä olin maailman nopein suihkumies. Ja matka ajetaan Ouluun. Ajetaan yhden pysähdyksen taktiikalla. Ilman musaa munkille. Sit katsotaan mitä tapahtuu. Kyllä tänne tekemistä riittää. Final Assault lähti jo pari tuntia sitten. Muuta en muista. Teki muuten Suomen nopeamman suihkun. Joo. 6 minuuttia. 6 minuuttia. On tänään onnenpäivä, ei huolesta häivää. On tänään onnenpäivä ja onnellinen on. Nuke. Nuclear Night Club. Takahuoneessa. Sauna ei ole vielä lämmin. Keikka on vasta tulossa. Viimeinen päivämäärä. Onks video? Tää on video. Vihjeltä ja paluu. Ollaan Oulussa. Nyt ollaan jatkoilla. Laitetaan tähän perään tää musavideo, mitä duunattiin tässä näin. Ja siinä on hyvä meininki. Meidän ulos tässä vaiheessa.